Oikein hyvä päivä kanssa, Metsi on Aatu. Ja tänään me hypitään taas tällä skuutilla ja katsotaan saadaanko me 10 enemmän, mitä viime video sai 60 katselukertaa 2 päivässä. Niin eiköhän lähdetä uudestaan tekemään sitä samaa. Mutta tähän taas tulee semmonen, että me pyöritetään tätä ja hypitään. Eli otetaan aikaa hyppimään. Siitä on tullut niin paljon katselukertoja, että nyt on pakko. Aloitetaan helpommasta, eli 1. 2. 3. Ot. 3. Ei pian läpi 3. 4. nyt. Otetaan rikotaanko 10 enkä mikä mun viime videossa oli. 4 meni. Ota sitten 5. 5 meni. Ota 6 seuraavaksi. Ota vähän vauhtia, että ei mennä kussain. 6 ei mennyt. Mut katsotaan sitten. 5 saatiin. Ei saatu tällä kertaa oli 10. Mut pystytään. Aletaan tätä tankoa vaan heiluttamaan. 1. 2. Lipiä läpi meni 3. 3 ei mennyt, koetaan uudestaan. Ne oli niin lähellä. No 3 menee, koetaan 4. Eli 4. Ei mennyt. 3 meni. 4 ei. Tämä on sitten melkein tällä kertaa. Ja halusitte, että se oli niin suosittu se yksi video, jossa me siis otetaan vauhtia ja hypitään. Mut tällä kertaa toisella lailla. Otetaan nyt skeittilauta. Skuuttaminen jäi tähän, mutta ja skeittaamassa. Otetaan skeittilauta. Ja mennään tuonne päähän, siis tonne. Ja siinä on esteitä vähän, en tiedä miten käypi. Mä osaan kyllä ohjata tätä, mutta Lipiä läpi meni. Mennään kumminkin takaisin sitten vielä. Osuu vähän. No, eiköhän se sitten tätä tämmöstä sitten tällä kertaa. Nähdään ensi videossa, se on moro.